Mutta ihmisen on tietysti vähän vaikea nähdä sitä, että mikä on niin kuin objektiivista ja mikä ei. Että jos joku ihminen on vilpittömästi sitä mieltä, että persut on pahoja ja natseja, niin silloinhan hänen mielestään on ihan neutraalia sanoa, että me ollaan pahoja ja natseja. Eihän sitä varmaan omasta mielestään ilkeyttään sano tai asenteellisuutta, vaan siksi, että asia hänen mielestään on niin. Jalliksen kotona. No niin, nyt meillä on Jussi Halla-aho, perussuomalaisten puheenjohtaja, vieraana seuraavassa ja ristiriitainen tyyppi. Siitä voi helposti sanoa, että toiset tykkää ja toiset ei. Mutta kuitenkin jotainhan siinä on, kun se on Suomen suurin puolue. Että jonkun asiahan ne tekee oikein, että sitten jotkut tykkää kuitenkin. Kyllä. Mikä sua epäilyttää siinä? Tai ei epäilyttää, kun mietityttää. Mua itseäni kiinnostaa Halla-ahossa se, että he ovat vähän nyt laskentavasta riippuen Suomen suurin tai toisiksi suurin puolue tai kannatetuin puolue tällä hetkellä. Ja tuntuu, että viime aikoina mediassa he eivät ole saanut minkäänlaista positiivista viestiä läpi, vaan pääasiassa se, milloin Jussia Halla-ahoa kuullaan, on se, että kun joku persuista twiittaa jotain törkeää tai sopimatonta, niin sitten Jussi Halla-aholta kysytään, että no mitä mieltä oot, että onko tämä perussuomalaisten linja. Ja se tuntuu vähän kummalliselta, niin kuin että pakko, jos he ovat niin suosittu puolue kuin mitä niin kuin kaikki kannatustulokset näyttää, niin pakkohan siellä on olla taustalla niin kuin jotain ihan siis politiikkaakin. Niin, ja positiivisiakin asioita, koska ei ihmiset äänestä pelkästään negatiivisia asioita. Niin just se, että kuka Jussi Halla-aho niin kuin aivan aidon oikeasti on miehiään. Ja sitä tässä lähdetään nyt selvittämään. Kyllä. Katsotaan sitten jälkeenpäin, ollaanko onnistuttu. Just niin. Mutta tästä tulee kiinnostava. Tästä tulee kiinnostava. Jalliksen kotona. Kovimmat vieraat ja kiinnostavimmat puheenaiheet. No tervetuloa Jussi Halla-aho tähän Jalliksen kotona podcastiin. Ja tämmöisessähän perinteisesti voidaan aloittaa, että missä sä oot syntynyt ja missä sä oot käynyt koulua ja missä sä oot opiskellut. Joo, kiitoksia. Oli oikein mukava tulla tänne. Olen syntynyt 27. huhtikuuta 1971 Tampereella. Vietin ensimmäiset 16 vuotta muistaakseni Peltolammilla, muutama kilometri etelään Tampereen keskustasta, ja sitten sen jälkeen muutaman vuoden vielä Härmälässä. Sitten kävin vielä Pispalassa kääntymässä. Ja sen jälkeen muutin 1995 Helsinkiin opiskelemaan venäjän kieltä ja kirjallisuutta Helsingin yliopistoon. Valmistuin sieltä vuonna 2000 maisteriksi ja sitten jatkoin tohtorikoulutettavana. Väittelin 2006 slaavilaisten kielten historiasta ja sitten vuotta myöhemmin, tai sanotaan, että niihin samoihin aikoihin sitten hakeuduin tai päädyin politiikkaan. 2008 vuodesta olen ollut Helsingin kaupunginvaltuutettuna ja sitten 2011 alkaen näissä isommissa kuvioissa. Miten tuli mieleen vaan, että onko siitä opiskelusta ollut hyötyä politiikassa vai opit sä jotain semmoista siellä vai mikä tämä oli niinku se suuntautuminen, että sä lähdet tonne, mutta nyt kuitenkin ajatellaan, että politiikka on niinku tonne, että se on eri suuntaa. Mikä sai sut muuttamaan, valitsee politiikan? Joo, kyllä erilaisia käännöksiä on tapahtunut elämässä ja enimmäkseen ne on riippunut siitä, että missä on sattunut olemaan joko oikeassa paikassa väärään aikaan tai väärässä paikassa oikeaan aikaan tai jotain sellaista. Että mitään sellaista oikein pitkän tähtäyksen strategiaa ei ole ollut, paitsi nyt ehkä viimeiset 3-14 vuotta, kun olen ollut politiikassa, niin on ollut jonkinlainen tämmöinen niin kuin tietty suunta omissa tekemisissä, mutta sitä ennen olen kokeillut kaikenlaista. Onko siitä ollut hyötyä? Mä luulen, että kaikessa opiskelemisessa se tärkein eväs, jonka niistä saa, on se, että osaa ottaa selvää asioista. Ei niinkään välttämättä se substanssi, mitä on milloinkin opiskelemassa.
No henkilökohtaisessa elämässä toki omista opinnoista on ollut siinä mielessä hyötyä, että se on avannut sitten mahdollisuuksia tutustua sellaiseen kulttuuriin ja maailmaan ja kirjallisuuteen, johon ei välttämättä muuten olisi samalla tavalla tutustunut. No kerro vähän, minkälaista kulttuuria ja minkälaista kirjallisuutta? No musta on niin kuin mukavaa ja tärkeää ollut aina se, että voi lukea maailman kirjallisuutta sillä kielellä, jolla sitä on kirjoitettu. Vaikka toki suomeksi onneksi käännetään paljon kirjallisuutta eri kielistä, niin käännös ei kuitenkaan ole ihan sama asia kuin se alkukieli. Ihan riippumatta siitä kielestä. Mitä kieliä sä luet sitten? No kyllä mä kaikkia slaavilaisia kieliä luen, venäjää ja sen sukukieliä, puolaa, serbokroattia ja sitten tietysti näitä länsimaisia kieliä. Se on vähän semmoinen, ihmiset mielellään kysyy, että mitä kieliä sä osaat, mutta se on vähän määrittelykysymys, että mitä on kielen osaaminen. Joku opettaja joskus sanoi, että kun italialaiselta kysyy, että osaako se kieltä, niin jos se osaa laskea 5, niin se mielestään osaa sitä. Ja sitten suomalainen on taas vähän toisenlainen, että se ei mielellään julista osaavansa kieltä, eli se puhuu sitä täydellisesti. No siis kun sä luet sitä, niin sä puhut niitä myös. Joo, no vaihtelevassa määrin. Että lukeminen on toki aina helpompaa. Oletko sä joutunut sitä puhekieltä käyttämään paljon? No kyllä mä sitä elämässäni on melko paljon käyttänyt matkustellessa ja henkilökohtaisten kontaktien vuoksi, mutta kyllä se sitten helpottaa paikallisten uutisten seuraamista ja maailmanmenon katselemista. Mua on aina kiinnostanut Itä-Eurooppa, Venäjä, Ukraina. Varsinkin mä sain tietynlaisen herätyksen maailmanpolitiikkaa 90-luvun alussa, 80-luvun lopussa, silloin kun kommunismi alkoi kaatua Itä-Euroopassa ja sitten Neuvostoliitto romahti, niin se oli itselleni semmoinen, no se sattui juuri tavallaan se sattui juuri sopivassa iässä ne suuret tapahtumat, että se on mulle henkilökohtaisesti ollut sellainen taitekohta ja katkeamakohta, että on maailma ennen vuotta 1991 ja sitten on maailma vuoden 1991 jälkeen. Että nuoremmat aikuiset on tietenkin syntyneet maailmaan, jossa ei ole ollut kylmää sotaa eikä Neuvostoliittoa eikä Itäblokkia ja rautaesirippuja. He näkevät asiaa hyvin toisella tavalla. Ja tässä huomaa itsekin olevansa aika vanha ukko jo, ja nämä on sellaisia menneen maailman juttuja, vaikka ne omassa mielessä on niin kovin tuoreita ja tuntuu, että vastaan ne juuri tapahtuivat, niin on siitä nyt kuitenkin jo 30 vuotta aikaa. Mitä sä oot oppinut Itä-Euroopasta ja Venäjästä, ja mikä sun näkemys on Venäjästä, tämän päivän Venäjästä? No, mä en tiedä liittyykö tämä niinkään siihen, että on seurannut sitä maailmaa koko ikänsä vai siitä, että itse vaan muuttuu vanhemmaksi, mutta semmoinen tietynlainen, sitä voisi ehkä kutsua realismiksi tai pessimismiksi tai tosiasioille alistumiseksi. Et meillä on vähän naivi suhtautuminen länsimaissa Venäjän kaltaisiin maihin. Me ajatellaan, että kaikkialla maailmassa suunta vie kohti länsimaista liberaalia demokratiaa, ja kun vaan tietyt häiriötekijät, kuten huonot johtajat, poistetaan, niin sitten se liberaali demokratia ja sosiaalinen markkinatalous koittaa, mutta mulla on jotenkin sillä tavalla perspektiivi laajentunut tässä ikääntymisen myötä, että olen ymmärtänyt tai ollut ymmärtävinäni sen, että tämä on vain yksi tavallaan tapa olla ja elää, jossa me ollaan. Epäilemättä monessa suhteessa parempi kuin ne vaihtoehtoiset tavat, mutta ei ole oikein mitään merkkejä siitä, että tämä olisi sellainen voittava resepti, joka olisi koko maailman kohtalo ennemmin tai myöhemmin. Venäjä ei ole koskaan ollut demokraattinen maa. Siellä on aina ollut, siellä on vaihdellut vahvat johtajat ja sitten toisaalta se, mistä he käyttävät nimitystä bardak, eli härdelli, kaos,
johon ihmiset sitten kyllästyy ja sitten he valitsevat uudelleen itselleen vahvan johtajan. No, ei ihan joka vuosi, mutta aika pitkän. Miten sä näet tämän päivän Venäjän nyt, niin kuin jos ajattelet Navalnia ja näitä? Niin. Mä luulen, että meidän mahdollisuudet vaikuttaa Venäjän kehitykseen on aika rajalliset. Venäläiset on tavattoman sitkeitä ihmisiä. Ja me ajatellaan täällä helposti, että kun pannaan taloudellista painetta ja diplomaattista painetta, niin sillä saadaan aikaiseksi jonkinlainen radikaali muutos Venäjän olemuksessa, mutta mä olen kyllä aika pessimistinen tämän suhteen. Historiassa on niin paljon esimerkkejä sellaisista kausista ja ajanjaksoista, kun venäläiset on kyllä syöneet vaikka sitten puun kuorta, mutta he on selvinneet ympäröivän maailman tapahtumista ja kaikenlaisista jutuista. Ja tietysti toivoisin, että maailma sillä tavalla tempaisisi venäläiset ja Venäjän mukaansa, että sellaiset länsimaiset arvot saisivat siellä laajempaa kannatuspohjaa, mutta kyllä tosiasia on se, että vaikka Putin näyttäytyy meille vastenmielisenä hahmona ja autoritaarisena johtajana, jonka toimet ei täytä minkäänlaisia länsimaisia standardeja, niin hän ei ole lainkaan niin epäsuosittu Venäjällä, kun hän on täällä, ja tätä ei oikein tahdota täällä ymmärtää. Voisiko se olla niin, että se toisiapäin, että se vahvistaa Venäjällä sisällä sitä, kun mitä enemmän pakotteita tehdään, niin tuntuu se, että niin kuin joku Putin ehkä hakisikin sitä, koska kun se sisämaan politiikka ja se taloudellinen kasvu ei synny, niin jotta saataisiin vahvistettua Venäjän kansaa, niin tämä voisi olla semmoinen, joka on Putinille hyödyksi, jos tehdään liikaa pakotteita. Varmaan näinkin voi olla, ja venäläisillä on aina ollut tietynlainen piiritysmentaliteetti. He kokevat, että heitä uhataan joka suunnasta. Jos katsellaan Venäjän imperiumin ja Neuvostoliiton ulkopoliittista toimintaa ja toimintaa lähialueellaan, niin heillä on aina ollut viehtymys tai mieltymys sellaiseen puskurivyöhykeajatteluun, että rakennetaan valtakunnan ympärille puskureita ja sitten niiden ympärille puskureita. Ja mä en oikein tiedä, mikä se nyt sitten varsinaisesti on, mitä sillä pelätään, mutta venäläisillä on käsittääkseni aina ollut hyvin vahva tuntemus siitä, että koko maailma on heitä vastaan tavalla tai toisella. Tai sitä rakennetaan ainakin. Niin. Ja varmaan Venäjän johtajat ovat aina osanneet tietyllä tavalla käyttää hyväkseen tätä venäläisen luonteen erityispiirrettä. Jalliksen kotona. Mikä sai sut mukaan sitten? Miksi sä oot politiikassa mukana? No, mä rupesin pitämään blogia vuonna 2003. Ehkä blogi alkaa olla myös käsitteenä vähän menneen maailman lumia. Tänä päivänä viestintä ja kommunikaatio on muuttunut hyvin lyhytjänteiseksi ja sellaiseksi Twittermäiseksi, että asiat pitää pystyä typistämään one-linereiksi, mutta blogit oli 2000-luvun alussa, tai ne ehkä teki silloin tuloaan. Muistan, että silloin kun itse rupesin kirjoittamaan blogia, niin sellaisia valmiita blogialustoja ei ollut kauhean paljon vielä tarjolla. Ne blogit, joita oli olemassa, ne oli enemmän käsityönä tehtyjä, niin kuin omakin blogini oli, niin kuin teknisesti käsityönä tehtyjä. Ja niillä oli vielä mahdollisuus saavuttaa niillä oli jonkinlaista huomioarvoa, koska niitä ei ollut niin tuhottoman paljon. Sitten tuli kaikkia Uuden Suomen blogialustoja ja muita, joista tuli sellaisia sumppuja, että hyvin suuri määrä kirjoittajia ja kaikki käsittelee suurin piirtein samoja aiheita samoina päivinä. Mä luulen, että blogin perustaminen ei tänä päivänä ehkä olisi enää samanlainen menestystarina kuin silloin. Ja siellä rupesi pikkuhiljaa sitten kertymään lukijoita. Käsittelin aika pitkälti näitä ympärillä tapahtuvia asioita maahanmuuttoon ja monikulttuurisuuteen liittyen ja ennen kaikkea liittyen siihen tapaan, jolla valtavirta media käsitteli näitä aiheita. Moni ihminen varmaan löysi omia ajatuksiaan niistä kirjoituksista tai totesi, että heitä ärsyttää ja häiritsee ihan samanlaiset jutut tässä keskustelussa. Ja
sieltä alkoi sitten pikkuhiljaa tulla painetta siihen, että meillä oikeastaan pitäisi politiikassakin puhua näistä aiheista. Ja olin ihan samaa mieltä, että niin pitäisi, mutta ajattelin, että joku muu saisi kyllä mielellään puhua politiikassa näistä asioista. Sitä painetta tuli sitten sen verran ja alkoi kasautua vuosien mittaan, että vuonna 2006 marssin jonkun kaverin neuvomana perussuomalaisten ehdokas rekrytointitilaisuuteen Helsingin Konalaan ja kävin esittäytymässä piirin ihmisille ja kerroin kuka olen ja sanoin, että jos on tarvetta tämän tyyppiselle ehdokkaalle seuraavan vuoden eduskuntavaaleissa, niin olen käytettävissä. Ja perussuomalaiset ei ollut siihen aikaan ihan yhtä itsestäänselvä valinta tällä tavalla ajatteleville ihmisille, kun se on tänä päivänä. Ja toisaalta sekään ei ollut ihan itsestään selvää, että minut otettiin ehdokkaaksi perussuomalaisiin silloin. Siellä oli sellaisiakin ajatuksia, että ei tämmöisillä aiheilla ole viisasta puolueen profiloitua, mutta siitä se lähti, niin kuin sanonta kuuluu. Ja sitten sut valittiin eduskuntaan. No se ei tapahtunut vielä silloin. Perussuomalaiset oli hyvin pieni puolue vuoden 2007 vaalien jälkeen. Siellä oli 5 kansanedustajaa ja sain 2000 ääntä, mikä oli silloisilla mittareilla ihan ok, mutta jäi toki reilusti vielä läpipääsyyn tarvittavasta äänimäärästä. Mutta se kuitenkin toi varmaan nimeä sen verran laajempaan tietoisuuteen, että sitten seuraavan vuoden 2008 kunnallisvaaleissa tulin valituksi valtuustoon. Ja sitten eduskuntaan sen jälkeen. Sitten 2011 eduskuntaan kyllä. No sitten sä lähdet EU-hun vielä. Joo. Mikä sut saa lähteä EU? Miksi sä lähdet EU-vaaleihin? Mun mielestä se tuntuu tosi tylsältä ajatukselta. Joo, no itse en toki tiennyt ihan tarkkaan, että mikä siellä odottaa. Mä näin, että vaaleihin osallistuminen oli tapa saada huomiota ja julkisuutta niille aiheille, joita halusin tuoda julkiseen keskusteluun. Että politiikka on vähän sellaista, että kun tulee vaaleja, niin täytyy osallistua. Mutta nyt jälkikäteen ajateltuna se 5 vuotta, jonka vietin Brysselissä, niin oli kyllä erittäin opettavaista ja antoisaa aikaa monellakin tavalla. Ensinnäkin siksi, että kun meillä kotimaassa, vaikka meillä perustuslain mukaan lainsäädäntövalta kuuluu kansalle, jota edustaa eduskunta, niin tosiasiassahan meillä lainsäädäntövalta kuuluu Euroopan unionille. Ja eduskunta sitten panee täytäntöön kansallisesti EU:ssa säädettyjä lakeja, direktiivejä ja asetuksia. Niin se, että näki tämän prosessin tavallaan sieltä putken toisesta päästä. Kun Suomessa keskustelu Euroopan unionista on aina ollut melko aneemista. Meillä Maaseudun Tulevaisuus on suurin piirtein ainoa lehti, joka seuraa aktiivisesti lainsäädäntötyötä ihan alkuvaiheesta lähtien Euroopan unionissa. Meillä se uutisointi tahtoo olla sitä, että asioista aletaan keskustella vasta siinä vaiheessa, kun ne on jo päätetty EU:ssa ja siinä vaiheessa, kun niillä ei enää ole täällä mitään tehtävissä. Joo. Et se oli tosi silmiä avaavaa ja tietenkin siinä oppi paljon eri kulttuurien ja eri maiden poliittisista tai tavoista, joilla politiikkaa tehdään eri maissa. Se Euroopan parlamentti on tietynlainen sulatusuuni, jossa hyvin erilaiset puhetavat ja esiintymistavat kohtaa. Ja siellä kyllä monesti tuli mieleen se, että kun kotimaassa oltiin, ja ehkä ollaan vieläkin huolissaan siitä, että perussuomalaiset pilaa parlamentarismin ja Suomen maineen ulkomailla, niin kyllä Euroopan parlamentissa olisi saanut päällään seistä, että olisi kiinnittänyt jonkinlaista huomiota. Se on niin villiä se meno, varsinkin tuolla Itä- ja Etelä-Euroopasta tulevien ihmisten keskuudessa, että kyllä siinä seurassa perussuomalaisetkin ovat hyvin konformistisia ja konservatiivisia ihmisiä. Mutta sä viihdyit siis hyvin siellä. Kyllä mä viihdyin siellä hyvin. Siinä oli ehkä osittain sekin, että mä olen ollut aina aika voimakkaan, sanotaan negatiivisen huomion kohteena kotimaassa, varsinkin tiedotusvälineissä, niin tavallaan se ennakkoasenne on niin voimakas täällä, että se sävyttää kaikkia
uutisointia, jota liittyy perussuomalaisiin ja minuun. Et siellä oli tavallaan mahdollisuus aloittaa puhtaalta pöydältä ja kun ei ollut semmoista taakkaa niskassa, niin ihmiset kuunteli, mitä on sanottavana ja suhtautui niin kuin ihmisiin suhtaudutaan. Et se oli silläkin tavalla ihan miellyttävää. Mutta kyllä se toki perheelliselle ihmiselle oli aika pitkää aikaa, että olen tosi tyytyväinen, että tulin sitten takaisin sieltä. Niin sä et ollut perheen kanssa siellä? En ollut, sitäkin pohdittiin, mutta meilläkin on lapsia sitten niin monenikäisiä ja erilaisissa elämäntilanteissa, että monta lasta sulla on? No mulla on 5 lasta yhteensä. Okei. Okay. No siinä on aika monta ikäeroista. Mutta nyt kun päästiin tuohon aiheeseen, ajattelin palata tähän myöhemmin, tähän lehdistöön, niin nythän on niin, että mun mielestä suurin osa toimittajista on vihervasemmistolaisia ja hyvin harvoin niin kuin lukee perussuomalaisista, saa lukea jotain positiivisia kommentteja tai kirjoitetaan positiivisia juttuja, niin saatteko te teidän niin kuin äänen kuulumaan lehdistössä? No tällä toimittajien vihamielisellä asenteella on ollut minun mielestäni puolueeseen sen myönteinen vaikutus, että se on pakottanut meidät etsimään muita tapoja saada oma äänemme julki. Et perinteiset puolueet on aika riippuvaisia valtavirtamediasta. Toki siitä ei niille aina ole haittaa, koska on olemassa, sanotaan melkein kaikille perinteisille tai meitä vanhemmille puolueille on olemassa myötämielisiä toimittajia ja myötämielisiä tiedotusvälineitä, joiden kautta ne saavat viestinsä julkisuuteen suurin piirtein sellaisena kuin haluavat. Meillä sellaista ei oikein ole, vaan se on ollut aina jossain määrin arpapeliä, että mitä sieltä tulee, jos menee jotain sanomaan toimittajalle. Mutta tästä varmaan pitkälti johtuu se, että me ollaan ehkä jossain suhteessa muita puolueita edellä omassa tiedottamisessa ja sosiaalisen median käytössä. No sen arvioiko ulkoinen tarkastelija, että onko näin asia, mutta kyllä me luulen, että me jotain ollaan sillä sektorilla tehty kuitenkin oikein. Niin, kyllä tämä sinun analyysisi meidän toimittajakunnasta on jotain sellaista, mihin voin aika pitkälle yhtyä. On siellä toki poikkeuksia. Totta kai jokaisessa. On olemassa toimittajia, jotka ei välttämättä inhoa meidän linjauksia niin paljon, ja sitten on olemassa toimittajia, joilla ammatillinen moraali on hyvin korkea, ja jotka pystyy sivuuttamaan sen, että he eivät pidä meistä niin kuin poliittisesti, ja tekevät silti asiallista journalismia, mutta kyllä valitettavan paljon on sellaista. Mä en sanoisi, että se suurin ongelma on niinkään toimittajan asenteessa, vaan heikossa ammattitaidossa, että ei pystytä pitämään omia mielipiteitä erillä siitä toimittajan. Toimittajahan pitää olla neutraali ja sen pitää kirjoittaa neutraalisti kaikista asioista, niin eihän tämmöinen saisi poliittinen suuntaus tai oma, sehän saisi vaikuttaa siihen. Semmoista paskaahan ne puhuu aina. Niin, mutta ihmisen on tietysti vähän vaikea nähdä sitä, että mikä on niin kuin objektiivista ja mikä ei. Että jos joku ihminen on vilpittömästi sitä mieltä, että persut on pahoja ja natseja, niin silloinhan hänen mielestään on ihan neutraalia sanoa, että me ollaan pahoja ja natseja. Eihän sitä varmaan omasta mielestään ilkeyttään sanota ja asenteellisuutta, vaan siksi, että asia hänen mielestään on, ja sanota ja asenteellisuutta, vaan siksi, että asia hänen mielestään on niin. Joo, no mutta kuitenkin te saatte aika paljon kyllähän teistä kuitenkin kirjoitetaan aika paljon. Siis kyllähän ei se vaan riitä se teidän omat somekanavat, että kyllähän TV ja lehdet, niin kyllähän nekin kirjoittaa teistä, mutta onko se sun mielestä positiivista vai negatiivista? No kyllä tilanne on minun mielestäni parantunut. Et vielä viime vuosikymmenen alkupuolella toimittajilla oli varmaan sellainen ajatus, että persujen kannatus romahtaa heti, kun toimittajat saavat paljastettua kansalaisille, miten huonoja me ollaan ja pahoja. Mutta nyt he ovat ehkä hyväksyneet sen ajatuksen, että me emme nyt ihan juuri ole katoamassa kartalta. Meidän kanssa täytyy elää tavalla tai toisella. Mm-hmm. Ja ehkä siellä varsinkin ne pidempään mukana olleet toimittajat ovat jo
heistä on vähän sillä tavalla puhti pois, että he ovat kyllästyneet siihen huutamiseen ja räksyttämiseen. Että kyllä se laadullisestikin on jonkin verran kohentunut minun mielestäni, tai aika paljonkin. Toki tulee sitten aina niitä uusia parikymppisiä nuoria toimittajia, joille kaikki meidän sanomiset tulee tavallaan uusina kauheuksina. Ja se sykli niin kuin pyörii ympäri, että hekin ottavat missiokseen sen, että nyt murskataan persut ja niiden uskottavuus ja paljastetaan kaikki kauheudet. Mutta kyllä se on vähemmän hysteeristä se uutisointi minun mielestäni, kun se oli joitakin vuosia sitten. Toki se aina kiihtyy vaalien alla. Mä luulen, että toimittajat eivät vain yksinkertaisesti pysty hillitsemään itseään. He tietävät, että se räksyttäminen ei toimi heidän haluamallaan tavalla, mutta se paine kuitenkin käy vaalien alla niin kovaksi, että sitten tavallaan samat rituaalit käydään aina läpi. Aletaan taas puhua minun 20 vuotta vanhasta blogikirjoituksista ja tämän kaltaisista asioista, ja sitten se taas laantuu vaalien jälkeen. Onko sun mielestä nyt semmoisia poliitikkoja, joita media suosii? No tämähän on vähän vaarallista vastata. Vastaan niin kuin ajattelet. Niin. Jos vihreältä kysytään, niin Helsingin Sanomat on oikeistomedia, joka sorsii vihervasemmistoa. ja minun mielestäni asia on tismalleen päinvastoin. Tämä on varmaan, kyllä mä myönnän sen, että omakin näkökulma on rajoittunut ja itsekään en pysty sitä asiaa mitenkään objektiivisesti tarkastelemaan, mutta kyllä mä sanoisin, että vihreät saa ehkä enemmän anteeksi valtamediassa kuin muut. Kyllä heidänkin töppäyksiinsä puututaan ja varmaan niihin puututaan nyt jo vähän enemmän kuin joitakin vuosia takaperin, mutta kyllä sanotaan, että se suhtautuminen on armollisempaa. Että jos perussuomalaisissa varavaltuutettu töräyttää jotain Facebookissa, niin sen nähdään jotenkin heijastavan koko puolueen olemusta ja sitä revitellään aika surutta ja pitkään. Et sitten kun meillä taas vihreiden varapuheenjohtaja sanoo, että maalaiset asuu maalla vaan saadakseen harrastaa rauhassa insestiä ja hakatakseen vaimoa, niin kyllä siitä nyt vähän tulee jotain, mutta sitten se aika nopeasti unohdetaan. Jalliksen kotona. Hei, mitä viihdyt sä tuossa puheenjohtajahommassa? No ei tämä mulle henkilökohtaisesti mikään sellainen kutsumustehtävä ole. Mä koin silloin 2017, että puolueessa tarvittiin jonkinlaista muutosta toimintatavoissa ja toimintakulttuurissa ja sellaista, voisi sanoa, selkärangan palautusta. Ja näin koki moni muukin ja sen takia nämä henkilövaihdokset silloin tapahtuivatkin kesällä 2017. Että oltiin tyytymättömiä siihen tapaan, jolla perussuomalaiset olivat liiaksi mukautuneet poliittiseen konsensukseen ja ehkä vähän unohtaneet ne periaatteet, joiden takia perussuomalaisia ylipäätään oli äänestetty vaaleissa. Että sellainen luottamuksen palautus oli siinä kohdassa välttämätöntä. Mutta on olemassa ihmisiä, joiden henkilökohtaisena missiona ja elämäntehtävänä on olla puheenjohtajia. Ja mä ehdottomasti en kuulu niihin ihmisiin. Mutta miten sä näet sen, kun sä just sanoit, että se selkäranka oli murtunut ja oltiin hallitusvastuussa, niin jos sä oot suurin puolue, kun seuraavat eduskuntavaalit on pidetty, niin millä sä kuvittelet, että sä pystyt muodostaa semmoisen hallituksen, että sä saat ne perussuomalaiset periaatteet esille, ja voiko sulle käydä samalla lailla, että sä joudut antaa periksi ja muodottaa se hallituksen, ja sitten parin vuoden kuluttua joku tulee sanoa, että nyt on selkäranka murtunut, että nyt pitää saada uusi äijä puolukoihin. On ihan selvää, että monipuoluejärjestelmässä mikään puolue ei alle 50% kannatuksella pysty sanelemaan hallitusohjelmaa. Ja kyllä mä uskon, että perussuomalaiset jäsenistö ja äänestäjät tämän ymmärtävät oikein hyvin. Ei ongelma 2015-2017 ollut se, että tehtiin kompromisseja, vaan se, että niitä tehtiin liian kevyesti ja väärissä asioissa. Perussuomalaiset ei ole kovin selkeästi vasemmistolainen tai oikeistolainen puolue.
Mä näen, että se on meille vahvuus. Me pystytään tekemään hallitusyhteistyötä sekä perinteisen vasemmiston että oikeiston kanssa, koska ne asiat, joita me tuodaan poliittiseen keskusteluun, eli se lisäarvo, jota me tuodaan sinne, se on yhteensovitettavissa sekä vasemmistolaisemman että oikeistolaisemman politiikan kanssa. Mutta silloin meidän pitää määritellä juuri ne ydinkysymykset, mitkä on ne syyt, jotka saa ihmiset valitsemaan perussuomalaiset. Ei ne ole työmarkkinakysymykset eikä sosiaalipoliittiset kysymykset. Ei me voida, meidän lisäarvo ei ole se, että me ollaan vähän kokoomuslaisempia kuin kokoomuslaiset tai vähän demarimpia kuin demarit, vaan se, että me tuodaan semmoisia puheenaiheita sinne, joita muut puolueet ei tuo. Ja niiden pitää olla se meidän kova ydin, josta me tehdään viimeisenä kompromisseja. No mitäs ne on? Maahanmuuttoon liittyvät kysymykset ennen kaikkea, kansallisen edun puolustaminen Euroopan unionissa. Nämä on ne tekijät, jotka erottaa meitä muista puolueista tällä hetkellä, ikävä kyllä. Ja nämä on myös ne syyt, joiden takia meitä äänestetään. Mutta kyllä sekin alkaa olla, että nuo muut puolueetkin alkaa tulee teidän tontille. Että tänään viimeksi luin siitä, että demarit sanoo, että maahanmuuttajia pitää saada poistettua Suomesta kovemmalla tahdilla. Ja siinä oli 2 johtavaa demaripolitiikkoa, niin kyllä se näyttää siltä, kun ne tulisi sille samalle tontille, millä te olette. Joo, ehkä tässä osittain nyt täytyy haistaa vaalien läheisyys. Tässä juuri hiljattain äänestettiin eduskunnassa kansalaisaloitteesta, joka koski seksuaalirikoksiin syyllistyneiden maahanmuuttajien nykyistä tehokkaampaa karkottamista. Perussuomalaiset oli tehnyt siihen vastalauseen, jossa nimenomaan vaadittiin sellaisia toteutettavissa olevia toimenpiteitä tämän tavoitteen edistämiseksi, mutta kyllä me yksin jäätiin siinä kysymyksessä. Mutta demareissa on järkeviä ihmisiä. Kepussa on järkeviä ihmisiä, kokoomuksessa on, jopa vasemmistoliitossa on järkeviä ihmisiä, vihreistä en ole ihan varma. Mutta tätä juuri tarkoitan, että niillä teemoilla, joita me tuodaan politiikkaan, niin niille on kannatusta myös muiden puolueiden äänestäjien keskuudessa. Ja juuri tämän takia mä näen ihan realistisena sen, että me voidaan tehdä hallitusyhteistyötä kaikkien valtavirtapuolueiden kanssa. Mutta me ollaan valmiita mukautumaan monissa asioissa, koska me ei olla kaivauduttu kovin syvään poteroon vaikkapa työmarkkinakysymyksissä tai verotuskysymyksissä. Mutta niiden pitää tulla vastaan niissä kysymyksissä, jotka on taas sitten meille niitä kaikkein kovimmassa ytimessä olevia asioita. Kyllä mä näen kuitenkin, jos henkilökohtainen mielipide on, että olette enemmän oikealla kuin vasemmalla. No oikea ja vasen on määrittelykysymyksiä. Jos kysyt Juhana Vartiaiselta, niin me ollaan vasemmistopopulistinen puolue. Jos kysyt vasemmalta, niin me ollaan äärioikeistopuolue. Tämä varmaan tarkoittaa, että me ollaan aika hyvin siinä keskellä. Oikeistolaisuus voidaan määritellä ihan puhtaasti tavallaan arvokysymysten pohjalta, tai se voidaan määritellä talousasioissa, mutta sekään ei ole ihan yksiselitteistä. Mä näen, että kokoomuslaisen oikeistolaisuuden suurin ongelma on siinä, että se perustuu siihen, että kupataan julkista rahaa yksityisten konsernien taskuun jonnekin Caymansaarille. Ja tämä ei niin vastaa millään tavalla mun näkemystäni markkinataloudesta tai oikeistolaisuudesta, ainakaan missään positiivisessa mielessä. Mä näen, että on olemassa semmoisia tulokulmia asioihin, jossa kaikkien niin sanottujen kakuntekijöiden sekä palkansaajien että pk-yrittäjien intressit kohtaa, eikä ole ristiriidassa keskenään. Mutta me haluttaisiin sellaista realismia julkiseen talouteen, että se on poliittinen ja ideologinen kysymys, että halutaanko me kattava sosiaaliturva ja niin sanottu hyvinvointivaltio. On olemassa perustelut sanoa, että semmoista ei pitäisi olla. Mutta jos me halutaan säilyttää se, niin me ei voida silloin säilyttää tai laajentaa asiakaskunnaksi koko ihmiskuntaa. Me voidaan valita joko hyvä sosiaaliturva tai avoimet rajat, mutta me ei voida saada molempia yhtä aikaa. Ja tämä on se virhe, jonka vasemmisto tekee tänä päivänä. Ne luulee, että me voidaan säilyttää tämä tulonsiirtojärjestelmä kutistuvalla veropohjalla ja laajenevalla asiakaskunnalla.
No se ei ole tietystikään mahdollista, mutta jos me otetaan esimerkiksi kuinka paljon yrittäjät kannattaa teitä ja kuinka paljon ne kannattaa sosiaalidemokraatteja, niin kyllähän te silloin olette niin kuin oikealla puolella taas. Joo, ilman muuta, jos kannattajaprofiilia katsellaan, mutta samaan aikaan on kyllä syytä muistaa, että me ollaan myös suurin duunaripuolue. Ja minusta tämä osoittaa sen, että me ollaan onnistuttu niin kuin määrittelemään itsemme tai ne omat linjauksemme niin, että ihmiset tajuaa sen, että duunari ja yrittäjä eivät ole toistensa vihollisia. Siis tyytyväinen duunari on... Nämä kuuluu yhteen. Niin. Tyytyväinen duunari on yrityksen etu ja menestyvä yritys on duunarin etu. Kyllä, mutta sitä ihmiset tajuu. Joo. Et meillä perinteinen oikeisto ja ehkä varsinkin vasemmisto sotii edelleen menneen maailman sotia. Ja ne elää sellaisista vastakkainasetteluista, jotka ei ehkä ole kovin relevantteja enää tänä päivänä. Työväenliike oli todella oleellinen aikanaan, kun meillä oli toisella puolella erittäin raaka kapitalismi. Niin kuin meillä oli patruunat ja meillä oli työntekijät, Joo. niin silloin niitä tarvittiin. Kyllä. Ei nyt tänään tarvita. Mutta ei tänä päivänä ole niin oikeistolaista poliitikkoa tai varsinkaan puoluetta, joka olisi sitä mieltä, että duunarilla ei pidä olla oikeuksia. Eikä meillä toisaalta niin vasemmistolaisia poliitikkoja, että ne sanoisivat, että yrittäjät pitää panna leirille ja pitää kansallistaa liike-elämä. Et meillä on kaikki puolueet nykyään demareita. No joo. Hei, jos te voitatte vaalit, niin kuvittelet sä, tai luuletko sinä, että sä pystyt muodostamaan semmoisen hallituksen, joka on toimintakykyinen? No, tätä meiltä melko paljon kysytään, että suostuvatko muut tekemään meidän kanssamme yhteistyötä, mutta kyllähän tämä kysymys pitää esittää niille muille. Me olemme tehneet ihan selväksi sen, että me olemme asiapohjalta valmiita yhteistyöhön kenen tahansa kanssa, mutta emme hinnalla millä hyvänsä. Ja nyt tätä asiaa selvitettiin muistaakseni vuosi takaperin kokoomuksen kannattajien keskuudessa, että mitä siellä ajateltaisiin yhteistyöstä perussuomalaisten kanssa. Ja siellä yleinen näkemys oli se, että kyllä yhteistyölle, mutta mä olin vähän huolissani siitä, että monella kokoomustoimijalla oli sellainen ajatus, että yhteistyö on sitä, että perussuomalaiset saavat tulla hallitukseen tukemaan kokoomusta ja sitten me saamme palkinnoksi pähkinöitä. Eli jotain pieniä kosmeettisia muutoksia ja jonkun pilipaliministerin salkun. Ja mä ymmärrän, Pääministerisalkku ei ole pilipali. Ei. Mä ymmärrän tämän väärinkäsityksen. Se perustuu juuri niihin aiempiin kokemuksiin ja perussuomalaisten tekemiin virheisiin hallituksesta. Annetaan liikaa periksi siitä ilosta, että saadaan olla hallituksessa. Ja kuten sanottua, me emme hinnalla millä hyvänsä lähde enää hallitukseen, mutta me olemme avoimia kyllä yhteistyölle kaikkien kanssa. Se, että pidänkö todennäköisenä, että pystyisin muodostamaan hallituksen. Yksi mielenkiintoinen nippelitieto on, että muutama viikko sitten Tanskan sosiaalidemokraattinen pääministeri sanoi, että Tanskan tavoitteena on, että Tanskaan tulee tulevaisuudessa 0 turvapaikanhakijaa. Et kuvittele, että tämän sanoo Tanskan sosiaalidemokraattinen pääministeri. Mietitään, mikä on demareiden historia Pohjoismaissa ja Tanskassa. Mutta niinhän Ruotsissakin kohta sanotaan. Joo. Ja siellä Ruotsissa kokoomus vaatii saatavuusharkinnan palauttamista halpatyövoiman maahanmuuttoon ja meillä vaaditaan sen poistamista. Suomen ongelma on vähän tämä, että me tullaan aina 10-20 vuotta perässä muita Pohjoismaita kaikissa asioissa. Mutta sen sijaan, että me käytettäisiin tätä viivettä hyväksemme ja opittaisiin muiden tekemistä virheistä, niin meidän on pakko toistaa ne sellaisenaan ja hakata päätämme samaan seinään ja löytää itsemme samasta liemestä. Niin, nythän Ruotsissa ja Tanskassa siellä on paljon enemmän maahanmuuttajia kuin Suomessa, että ehkä ne on oppinut siitä sen asian. Kyllä, mutta pitääkö meillä olla yhtä huono tilanne ennen kuin me suostutaan ymmärtämään ne samat asiat. Ihminen voi oppia omista virheistään, mutta viisas ihminen oppii myös muiden tekemistä virheistä. Jalliksen kotona. Miten sä näet, kun nyt alkaa puolueetkin olla jo aika jakautuneita, että kokoomuksessa on 2 siipeä ja
demareissa on 2 siipeä ja keskustassakin alkaa olla niin kuin 2 eri, niin jakaantuuko tämä politiikka enemmän ja enemmän niin kuin yksilöihin ja ihmisiin ja onko tämmöistä konsensusta niin kuin hallituksen muodostamista yhä vaikeampi ja vaikeampi saada? Toi on mielenkiintoinen kysymys. Mä luulen, että se ero on, tai se muutos, johon viittaa, niin siinä on kyse siitä, että kun ne vanhan maailman jakolinjat ei enää tunnu ihmisten mielessä niin kovin oleellisilta, esimerkiksi jako duunareihin ja työnantajiin ja toisaalta maalaisiin ja kaupunkilaisiin, niiden tilalle on tulossa uusia jakolinjoja. Eli tavallaan se vanha akseli, jolle nämä vanhat puolueet on perustettu, niin se on korvautumassa uudella akselilla, joka halkaisee kaikki vanhat puolueet keskeltä. Ja mä näkisin, että monessa suhteessa perussuomalaiset ja ehkä vihreät on puolueita, jotka sijoittuu tälle uudelle akselille. Voidaan kutsua sitä sitten vaikka nämä on vähän huonoja nimityksiä, mutta voitaisiin kutsua niitä vaikka konservatiiviseksi ja ehkä liberaaliksi tai ehkä vielä mieluummin kansallismielinen ja globaalisti. Ne on ne janan ääripäät. Mutta kyllä kuitenkin on niin, että Ranskassa ja Italiassa niin nämä vanhat puolueet on hävinnyt melkein kokonaan pois. Joo. Että meillähän kestää vähän kauemmin, mutta luulet sä, että meillä tulee käymään samalla lailla? Varmaan puoluekenttä ja ihmisten ajattelutavat reagoi maailmassa tapahtuviin muutoksiin. Euroopan unioni ja nämä lisääntyvät yhteisvastuumekanismit ja yhteisvastuulliset velat tietysti tekee ihan uudella tavalla ajankohtaiseksi juuri tämän globalismi versus kansallismielisyysajattelun. Toisaalta siirtolaispaine Afrikasta ja Lähi-idästä Eurooppaan synnyttää sellaisia vastakkainasetteluja, joita ei kerta kaikkiaan ollut olemassa menneenä vuosikymmeninä. Et varmasti se tulee heijastumaan myös puoluejärjestelmän koostumuksessa, mutta millä tavalla niistä on vaikea nähdä. Joku keskusta on Suomessa pitkään elänyt kaupunkien ja maaseudun vastakkainasettelulla ja sellaisella kaupunkivihan lietsonnalla. No toisaalta vihreät taas aika lailla profiloituu maaseudun vihaajana. Ja sitten on nämä kokoomus ja demarit, jotka sijoittuu näille työmarkkina-akselille eri päihin. Mutta niin kuin sanottua, niin nämä kysymykset ei välttämättä enää ole ihmisille kovin mielenkiintoisia. Ja vähintäänkin niiden rinnalle on tulossa uusia asioita, jotka koetaan hyvin tärkeiksi ja joihin nämä puolueet ei oikeastaan tarjoa minkäänlaisia vastauksia. Tai ne ei pysty muodostamaan puolueena kantaa, koska nämä kysymykset luo niin vahvan jakolinjan näiden puolueiden sisällä. Mitkä asiat kiinnostaa ihmisiä, normaalit kaduntallaajat? Kai sä oot miettinyt sitä, kun sä sun viestiä yrität saada eteenpäin. Eihän suomalaiset ole kauhean kiinnostuneet politiikasta. Varmaan ei yli puolet edes tiedä, ketkä istuu hallituksessa. Suomalaiset on aika herrauskoista kansaa. Ihmiset eivät välttämättä ole tyytyväisiä asioiden tilaan, mutta he eivät myöskään oikein usko omiin mahdollisuuksiinsa muuttaa niitä. Kari Suomalainen joskus sanoi minun mielestäni aika hyvin, että kun suomalaiset ensin kuuntelivat 700 vuotta ovenpielessä, miten heitä haukuttiin ruotsiksi ja sen jälkeen 100 vuotta venäjäksi, niin suomalaiset on vähän vaikea asennoitua siihen, että meidän pitäisi ihan itse ottaa vastuu omasta olemisestamme ja tekemisistämme. Ja että mä muistan, että mullekin opetettiin vielä peruskoulussa, että suomalaisilla on käynyt aina poikkeuksellisen hyvä herraonni. Me luullaan, että meillä päättäjät tekee parhaita mahdollisia päätöksiä. Ja vaikka ihmiset olisivat todella vihaisia siihen, mitä ympärillä tapahtuu, niin he eivät näe yhteyttä oman äänestyskäyttäytymisensä ja niiden ympärillä tapahtuvien kielteisten asioiden välillä. Todella paljon kuulee tuolla jupinaa siitä, että kaikenlaiset maahanmuuttajat möykkää siellä heidän taloyhtiössään tai uhkailee heidän lapsiaan koulussa. Sitten ne jatkaa edelleenkin niiden puolueiden äänestämistä, joiden mielestä asiat on just niin kuin pitääkin ja pitää saada lisää
maahanmuuttoa. Mm. Jalliksen kotona. Miten, pitäisikö Suomen erota EUsta? Tämä on todella hyvä kysymys. EU on prosessi. Mä äänestin aikanaan EU:hun liittymisen puolesta. Siihen varmaan vaikutti aika paljon se, että olin itse saanut vielä niin kuin kasvaa aikuiseksi kylmän sodan maailmassa ja syntyä siihen tai kasvaa sillä ahdistavalla harmaalla vyöhykkeellä, jossa Suomi silloin oli. Et meillä ei oikein ollut tunnustettua asemaa osana länsimaailmaa ja oli semmoinen jatkuva painostava ilmapiiri idän suunnalta. Niin tämä oli mulle ihan selkeästi identiteettikysymys ja turvallisuuspoliittinen kysymys. Mutta kyllä mä toisaalta jälkikäteen myönnän sen, että myös lankesin aika paljon siihen Hesarin ja muiden tiedotusvälineiden nyt jälkikäteen katsottuna aika naiviin propagandaan, miten kaikki asiat on paremmin, kun kuulutaan Euroopan unioniin ja ollaan rikkaampia ja rahaa tulee ja näin, että kyllähän se aikamoista aivopesua silloin aikanaan oli. Mutta ei me toisaalta silloin päätetty liittymisestä Euroopan unioniin, jossa suomalaiset maksaa muiden ihmisten velkoja ja laskuja. Kyllä Euroopan unionin luonne on muuttunut oleellisesti 90-luvun puolivälistä ja jos EU jatkaa tähän suuntaan, mihin se nyt on menossa, niin ei meidän etumme ole kuulua tähän. Mä en tällä hetkellä lähtisi ajamaan kovin voimakkaasti eroamista Euroopan unionista. Mun mielestä olisi parempaa, että Suomi näyttäisi esimerkkiä Euroopan unionissa. Ja niin kuin sanoin täällä välikysymyskeskustelussa hiljattain, että jonkun pitää näyttää esimerkkiä ja Suomen pitäisi nettomaksajana ilmoittaa, että tässä tulee meille raja vastaan. Me emme suostu tähän. Jos kukaan ei näytä esimerkkiä, niin muut eivät voi seurata. Niin tällä hetkellä voidaan olla EU:ssa, mutta tulevaisuudesta ei ole tietoa. EU on jatkuvassa tienhaarassa. Mä oon vähän pessimistinen sen suhteen, että miten laajaa tämä ymmärrys ja tietoisuus Euroopan unionin muutoksesta on. Ja mä luulen, että turvallisuuspoliittiset ja identiteettiin liittyvät kysymykset on edelleen suurelle osalle suomalaisista hyvin tärkeitä. Ja lisäksi meille syötetään jatkuvasti sitä propagandaa, että jos vastustat mitään, mitä Euroopan unioni tekee, niin olet Putinin agentti ja pelaat hänen pussiinsa, mikä on todella törkeää puhetta, mutta tätähän me kuullaan jatkuvasti. Ja mä luulen, että aika moni ihminen alitajuisesti pelkää juuri sitä, että sitten meistä tulee suuriruhtinaskunta ja ajaudutaan riippuvaiseksi Venäjästä. Mutta mä en vastusta periaatteellisesti Euroopan unionia. On monia asioita, joita on paljon järkevämpää ja halvempaa tehdä yhdessä kuin yksinään. Tullipolitiikka on hyvä esimerkki. Jos tullipolitiikkaa haluttaisiin käyttää eurooppalaisen teollisuuden ja työn suojelemiseen kiinalaiselta dumppaukselta, ulkorajojen valvonta olisi paljon helpompaa tehdä yhdessä ja keskitetysti kuin se, että jokainen maa vahtii omia rajojaan. Mutta jos Euroopan unioni ei keskity sellaisiin toimintoihin, jotka tuottaa oikeaa lisäarvoa jäsenmaille ja niiden kansalaisille, niin silloin Euroopan unionista on meille pelkkää haittaa. Otetaan tähän loppuun vielä semmoinen kysymys, että miten sä näet Suomen taloudellisen tilanteen ja Suomen tulevaisuuden? Semmoinen vähän niin kuin filosofinenkin kysymys. No eihän tuo kovin kirkkaalta näytä. Korona on nyt sumentanut tätä tilannetta ja luulen, että hallitus ihan mielellään pitää keskustelun ja katseen pelkästään koronassa, koska korona tarjoaa verukkeen tehdä mitä tahansa. Mutta me ollaan yritetty tässä omassa poliittisessa keskustelussamme muistuttaa ihmisiä siitä, että Suomen talouden krooniset ongelmat oli olemassa jo ennen koronaa ja ne on entistä pahempana olemassa sitten kun tämä epidemia menee ohitse. Suomi elää yli varojensa. Suomessa on liian matala työllisyysaste, mutta toisaalta pelkkä työllisyysasteen nostaminenkaan ei riitä, jos työn tuottavuus ei nouse. Ja mä pelkään, että vasemmistolla ja itse asiassa myös perinteisellä oikeistolla on kiusaus yrittää korjata tätä tilannetta
laskemalla työn hintaa, eli tuomalla tänne ulkomailta entistä halvempia työntekijöitä tai turvautumalla laajamittaiseen tukityöllistämiseen ja muuhun tempputyöllistämiseen, jolla saadaan paperilla näyttämään siltä, että meillä työllisyysaste nousee. Eli mä näen tähän ainoastaan 2 ratkaisua, joista kumpaakaan ei nyt näytä olevan näköpiirissä. Ensimmäinen on se, että parannetaan ihmisten ostovoimaa veronalennuksilla, parannetaan yritysten toimintaedellytyksiä maltillisella ilmastopolitiikalla, verorasituksen keventämisellä. Ja kolmanneksi karsitaan sellaisia menoja, jotka eivät liity valtiovallan ydintehtäviin. Kaikenlainen identiteettihörhöily. Me emme tarvitse Helsinkiin sukupuolineutraaleja liikennemerkkejä. Me emme tarvitse tänne ilmastohätätilan julistamista. Meidän ei pidä ajaa kivihiiltä alas, jos vaihtoehtona on se, että kuskataan tänne jotain sademetsistä puristettua pellettiä Indonesiasta. Me emme tarvitse haitallista maahanmuuttoa. Pääkaupunkiseudulla yli puolet toimeentulotukiasiakkaista on ulkomaalaisia. Kaikki tällainen pois. Mä luulen, että ihmisten on helpompi hyväksyä myös vaikeita päätöksiä, jos he näkevät, että niitä tehdään oikeudenmukaisesti, niin että kaikki löysät on ensin otettu pois ja vasta sen jälkeen kajotaan sellaisiin palveluihin ja toimintoihin, jotka on tavallisille suomalaisille ihmisille tärkeitä. Jalliksen kotona. Pari kysymystä vielä. Saatko se liikkua vapaasti Helsingissä? Mä olen ihan tietoisesti niin kuin ylläpitänyt oikeuttani liikkua missä haluan, liikkumalla missä haluan. Ja Helsingissä ei ole koskaan tullut, voi sanoa, että ei ole koskaan tullut mitään ongelmia. Tämä on niin iso kaupunki ja täällä liikkuu niin paljon isompia julkkiksia kuin minä, että täällä tavallaan ei kuulu paikalliseen kulttuuriin se, että hirveästi tuijoteltaisiin tai huudeltaisiin. Kyllä palautetta tulee, mutta sanoisin, että se on melkein 100% positiivista. Äärimmäisen harvoin on tullut mitään negatiivista kommentointia. Tilanne muuttuu sitten, kun lähdetään pienemmille paikkakunnille, jossa julkisuuden hahmot on ylipäätään harvinaisempia kadulla, niin siellä tulee enemmän sekä positiivista että negatiivista palautetta. Varsinkin se nyt on huomannut näillä maakuntakiertueilla, että tuolla haja-asutusalueilla saattaa asua niin fanaattisia suvaitsevaisia, ettei kaupungeissakaan nähdä sellaisia, että ne saattaa joskus ihan uida liiveihin, mutta kyllä tosi hyvin saa liikkua Helsingissä, ei mitään ongelmaa. Ja sitten vielä, että kun sä oot ollut 20 vuotta politiikassa, niin tämä nyt on semmoinen kysymys, että miten sä oot muuttunut. Ihminen ei itse huomaa, miten se on muuttunut, mutta kysyn nyt kuitenkin. No kyllä, askel alkaa painaa, sen huomaa ihan omassa jaksamisessa ja maa vetää itseään kohti, mutta jos nyt ihan ajatteluun mennään, niin semmoista tietynlaista suvaitsevaisuutta ja mukautumista tulee omaan ajatteluun, semmoinen niin kuin ehdottomuus vähenee. Ei niinkään poliittisissa tavoitteissa, vaan niin kuin on niin kuin helpompaa hyväksyä kuin joskus nuorempana se, että ihmiset on eri mieltä ja tyytyy vaan siihen, että mä en enää yritä vaikuttaa ihmisten mielipiteisiin. Mä en tykkää siitä, että joku tulee tyrkyttämään mulle omia näkemyksiä, eikä mä mene tyrkyttämään kenellekään omia näkemyksiä. Niin mä ajattelen tämän asian niin, että meillä on se oma viesti ja linja, johon me uskotaan. Me puhutaan siitä ja me toivotaan, että ne ihmiset, jotka uskoo samalla tavalla ja ajattelee samalla tavalla, niin näkee meissä sen vaihtoehdon ja kanavan, jota kautta he voivat niin kuin edistää omia näkemyksiään. Ja viimeinen kysymys sitten, että mistä sä haaveilet? Jotkut ihmiset on tosi hyviä organisoimaan omaa ajankäyttöä. Ne pystyy omistamaan tunnin yhdelle asialle ja sitten tunnin toiselle ja sitten työpäivän päätteeksi irtautumaan siitä työstä. Mä oon aina ollut tosi huono tällaisessa, että mulla kaikki asiat pyörii mielessä kaiken aikaa ja se vaikeuttaa myös rentoutumista, kun mä en pysty siirtämään niin kuin työasioita seuraavalle aamulle, vaan ne häiritsee. Et mä haaveilen sellaisesta hetkestä, että ei olisi moneen kuukauteen niin kalenterissa yhtään mitään. Et ei kerta kaikkiaan tarvitsisi murehtia seuraavaa tapahtumaa tai pakollista asiaa. Eikö se ole muuttunut siihen mukaan? Sehän pahenee kaiken aikaa.
tuntuu, että nuorempana oli paljon enemmän aikaa kuin nykyään. Okei, kiitos. Kiitos. Jalliksen kotona. Kovimmat vieraat ja kiinnostavimmat puheenaiheet. No niin, Jallis, siinä oli 50 minuuttia tiukkaa asiaa ja kerrankin niin, että sinä et ollut äänessä eniten. No mutta siis toi puhuu, sehän sille syöttää niin kysymyksiin, niin sehän puhuu vaikka kuinka paljon. Ja tuli paljon semmoisia asioita, mistä mä en tiennyt Jussi Halla-ahosta mitään, että kyllä tätä kannattaa kuunnella, jos haluaa niin kuin haluaa oppia sen, miksi hän ajattelee milläkin tavalla ja miten hän ajattelee maailmaa, niin kyllä tämä kertoo sen aika hyvin. Mikä oli asia, mikä yllätti sua tai sut kaikkein eniten? No siis kyllähän se tietysti toi koulutus ja sitten, että miksi se lähti politiikkaan ja millä tavalla. Ja noi poliittiset jututhan mä oon kuullut 100 kertaa, että kun mä istun samoissa paneeleissa ja eduskunnassa, niin mähän osaan ulkoa sen, mitä se puhuu, mutta ehkä se historia, millä tavalla hän on lähtenyt politiikkaan. Ja ehkä sitten toi asenne lehdistöä kohtaan, niin se nyt oli tommonen, jota mä olin ajatellut kyllä, että se sanoo noin, mutta aika selväähän se on. Mikä sua yllätti? Mua yllätti se, että hänhän on hirveän hyvä puhuja. Hänellä on hirveän hyviä kielikuvia, ja tämä on nyt jälleen sitä, että mediassa ei niin kuin tällaista, että pääsee kuuntelemaan ihan aidosti, kun poliitikko puhuu, ja se ei ole sitä niin kuin pelkkää sitä poliittisen agendan läiskimistä päin naamaa, niin se, että hän on hirveän, siis kirjallisuus ja hänen tämä niin kuin kielipää kuuluu siinä, että miten hän osaa sanallista asioita hyvin, ja mä nyt myös ymmärrän sen, että minkä takia hän on hahmo, joka tiettyihin ihmisiin vetoaa niin hirvittävän voimakkaalla tavalla. Ja mun mielestä oli todella mielenkiintoista sekä tämä lehdistöasia, mitä sanoit, niin kuulla, mutta myös tämä hänen pohdintansa EUsta. Joo. Ja siitä, että koska mulla on ollut semmoinen ajatus, että hän on niin kuin hirveästi EUta vastaan, mutta eihän hän loppujen lopuksi olekaan. Mutta että se EU tällä hetkellä ei ole juuri se EU, mitä hän aikoinaan äänesti. No niin, mulla on vähän sama ajatusmaailma kuin hänellä tästä EUsta. Että mä kannatan EUta, mä kannatan vapaakauppaa ja mun on vaikea nähdä, miten Suomi pärjäisi sitä, mutta nyt me ollaan ajamassa sitä EU tällä velkajutulla päin seinää ja se on hyvin vaikea hyväksyä, että tämmöinen pieni maa joutuisi koko ajan kantaa vastuut muiden maiden veloistaan. Niin se on mulle niin kuin vieras asia, ja jos se lisääntyy, niin silloin on vaikea kuvitella, että mikä Suomen hyöty enää on siinä. Mutta oli aivan oikeasti tosi kiva, varmaan ensimmäistä kertaa eläessäni kuunnella Halla-ahoa niin, että toimittaja ei ole keskeyttämässä tai kyselemässä, että tosi mukava Jallis, että annoit hänelle tilaa puhua, vaikka uskon, että paljon oli sellaisia asioita, mistä olisit ehkä mielelläsi keskustellut tai esittänyt oman näkemyksesi. No joo, mutta mä ajattelin sen, kun mä lähdin tätä tekemään, että tämä ei ole niin kuin mua ei tässä haastatella, vaan minä haastattelen. Ja mä en kerro omia mielipiteitäni asioista, koska niitähän mulla olisi ollut vaikka 100 tuohon väliin laittaa. No tässä täällä vielä ensi viikollakin kuuntelemassa niitä. Niin, mutta siis tämä oli semmoinen, että mä halusin, että se puhuu, ja sehän sai puhua koko ajan. Jalliksen kotona.